lähestymme 3. checkpointtia ja tämähän on kauhean tylsä checkpointti todennäköisesti. Sitä on vaan huoltoasema. Eli voi olla, että tässä ei ole mitään katsomista tässä checkpointissa, mutta totta kai mehän haluamme suorittaa tämän Street Weekin katsojina, niin haluamme käydä nämä checkpointit läpi. Ja sen jälkeen Tierp Areena, kun se nyt on sitten se race-keskus siellä, niin se pitäisi olla ihan kunnon alue, että todennäköisesti todella hyvä liimarata ja vastaavaa. Mutta katsotaan. En muista, että olisin käynyt. Ei ole kaikkea pysty muistamaan, mutta väittäisin, että en ole käynyt. Suihku voisi olla ihan mukava, että katsotaan mikä leiripaikka sieltä nyt löytyy. Mutta näköjään 1,7 kilsaa checkpointille. Jaha, sieltä tuli kilpureito jo vastaan, niin tarkoittaako se, että pitäisi lähteä kohta sitten takaspäin. Mutta tässä olisi nyt sitten tämä Turn right, then keep left. Viimeinen. Mistäs tästä nyt oikein pitäisi tonne edes ajaa? Tuolla on kiviesteitä. Ollaanko me nyt väärässä paikassa? No kohtapa sekin selviää. Oikeastaan jätänpä tähän. Laitetaan vilkuttimet päälle, niin voidaan jäädä tähän taas tällä tavalla. Hei, katsoppa siellä. Mitäs siellä tapahtuu? Päässä. Siellä on kuvailuita. Joo. Se pitää ottaa kuvat checkpointilla, että täällä on käynyt, niin noin. Jäikö suoraan tuo taakki, jos vähän taaemmas haluan laittaa, mutta siinähän meni se brittiläinen Passatti ja mennään ulos kattoon. No niin. Siinä oli latvialaisilta korvat lukkoon. Vähän pumppasin kättä nyrkissä tossa tälleen siis niinku, että meininkiä niille. Niin. Sama pyyntö. No ei minä tiedä antaako se kyytiä, mutta kyllä mä hehkutan niitä joka tapauksessa. No. Miten sattukin? Kytkin lipsahtaa. Oula meni kuvaamaan taunus. Tuolla on tällainen taunus oli tuolla. Oliko se viime vuonna ja sitä edellisen ajamassa kans täällä, mutta tää ei varmaan ole sama kyllä. Mutta onks toi Opel? Ei kun mä en täältä asti näe. Itse asiassa kun zoomaa ja laitan lasit päähän, niin Huomattiin, että minun näin. No en minä tunnista siltikään. Nyt on kyllä ihan pakko mennä jo katsomaan. 7. rekordi. Me ihmettelin, kun te puhutte keltaisesta taunusta. Mikä taunu? Valkoisesta. Taunu. Niin. Joo. Täällä on taunu. Mä katsoin, että mä näin, että tuo etupuolella korkea. Tosiaan Briteistä nämä autot ja kummatkin on vasemmalta puolelta ajattavia. Ja tää Passattihan on tullut Ruotsista niille. Volvosta en tiedä vaikka olisi sekin. Ja huhu on siitä, että tää Passatti olisi jopa ollut oikealta ajettava alkuun, se on muutettu vasemmalta ajettavaksi. Ja sitten on todennäköisesti huoltoauto perässä. Kyllä, UK-kilpinen. Lincoln Mark 8. Joo.
Eiköhän tää ollut tässä, radalle on nyt 30 kilsaa tästä näin, niin Jos meillä on joku ihan vituinen laitetaan navigaattorin osoite ja sinne päin. Tekis kyllä mieli pestä tää auto, mutta täällä mennään. Paula. Perus. No saavutti pikkasen, kato, piti näyttää, että diiseli on viritetty. Pitäisikö munkin tossa pikkasen näyttää, että diiseli on viritetty ja polkasta vähän savuja. Mut joo. Eiköhän se ole radalle seuraavaksi.